Mitäs meille sanottiin ennen kuin me ruvettiin tekemään tätä videota? No, meille kyllä sanottiin, että me ei saatais mopoja ottaa tähän yhtään, mutta taisi vähän lipsata. It's Funk Doc, where the weed at, bitch? I speed backwards down the one way from cops. See that shit? Yeah, black paisley, mama told me. Yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sit where shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this so-called life they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it, cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. Hey. Mitä mieltä oot Kuokkalan koulusta? No siis joo, tää on ihan hyvä. Millä luokalla? Sige. Onks hyvä luokka? No joo, no. Mitä mieltä oot opettajista? No siis onhan jotkut ihan mukavia. Joo, niin. En mä tiedä. Vuoden perse. Missu. Miltä tuntuu olla meidän koulun 7? No en mä tiedä. Tykkäät sä meidän koulusta? Joo, ainakin täällä on rennot opettajat ja... Niin. Tykkäät sä meistä yseistä? Joo. Sitten mukavia ja ette kiusaa. No niin. No mitä sinä haluat tietää? Mitä sä tykkäät olla meidän koulun opettaja? Kyllä mä tykkään ihan olla täällä. Mä oon ollut täällä jo 20 vuotta. Onko noin? On. No mitä sä tykkäät näistä yseistä? Kyllä mä tykkään, varsinkin sinusta. Mahtavaa. No niin, no tykkäät sä meistä yseistä? No te ootte ihania, varsinkin sä oot niin ihana. Taas? Tykkäät sä meistä yseistä? Tykkäät sä meistä yseistä? Toni on kyllä aika pelle. Mutta ihan jees. Te kiusaatte mua. No on ihan hassuja. Oottehan te aika kovia äijä. Mä oon Derby. Toimiiksi? Ei. Mikä Forza? Joo. Mitä tietoa niissä Nyt on haastattelu. Heti. Nyt me ollaan salatehtävässä täällä. Täällä on jotain poikia menee täällä laittomilla alueilla. Let's go. Miksi sinä mikä täällä mäessä? Koska aamuroviinto, Raforsa. Eikö kuuluta immua? No, immua voi ainoa ties minne. Mitä?
ketä se täällä on? Rautiainen. Mitä? Kukas täällä vielä on Rössellä? Vilenius. Joo. Vetele ihan rauhassa. Mikä? Hyvä. Mahtava. Mahtava onnistuminen, näitä tulee välillä. Saatiin rysän päältä miehet kiinni. Näihin kuvia tunnelmiin. But first, let me take a selfie. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love. Onko sulla mulle megafonfea? As the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. Mitä sun hihassa nyt Act so innocent Oho. Bomber. Jotain when I met you in the summer. Nyt on kyllä iso kamera. Niin. Otanko paijan pois? Ota vaan. Mitkä fiilikset? No mikäs tässä Tampereelle lähtö? Tampereella on naisia enemmän kuin miehiä. Sunkin kannattaa sinne lähteä, se on sun viimeinen toivo.